Pip. Heippa ärvelet ihanat Indigo Ilves Tarotista. Tää ois syyskuun lopulle tulkinta elementistä ja horoskooppimerkistä riippumatta. Tää on kaikille yhteinen. Lähdetään kattoon. Katsotaan Keijupakasta yksi viesti. Mä käytän tätä välillä ihan tarottiin ja välillä mä käytän tätä orakelipakkamaisesti, mutta syyskuun loppu 2023. Mitä näkyy örvelöille? Muistetaan, että universumi ei tottele ihmisten keksimää aikaa. Joillekin tämä voi olla kuun lopulle, joillekin tämä on voinut tapahtua tai tämä voi olla käynnissä tai sitten tämä on vasta tuloillaan. Mitä näkyy örvelöille? Se tuli siitä. Two of Autumn, eli lanttien kakkosessa tässä pakassa edustaa tämä. Mä haluan nyt kerta luetaan orakkelipakkamaisesti, niin luetaan se, mitä se sanoo täällä. Sä oot aika kätevä käsittelemään montaa asiaa yhtä aikaa. Sun kykysi multitaskata, eli tehdä montaa asiaa yhtä aikaa, ja silti saada mahtavia tuloksia tarjoilee sulle mahtavia tilaisuuksia tulevaisuuden varallekin, mutta se voi olla hyvin rasittavaa ja uuvuttavaa, jos sä et nauti siitä, mitä sä teet. Tee kaikesta, mitä sä teet, iloista ja nautinnollista. Sä voit tasapainottaa työn leikillä, jos etsit hauskuutta joka päivän, joka hetkestä. Vaikka nautinnot tai nämä hauskuudet voi olla verrattain pieniä, ne voivat johdattaa sut suuremman ja aina vaan suuremman onnellisuuden äärelle. Vetovoiman laki näkee sun leikkisyyden ja elämän ilon ja kuljettaa sulle näin enemmän ja enemmän lisää iloita. Löydä huumoria jokaisesta tilanteesta ja sun huolesi tulevat hälvenemään. Muita merkityksiä tälle kortille. Tämä tasapainottelu. Eri prioriteettien tai töiden välillä tai yleensäkin asioiden välillä. Sen saavuttaminen, mitä sä olet haaveillut ja vieläkin enemmän. Yksityiskohtien käsittelyä ja suurten suunnitelmien, suuria muutoksia sun uralla. Siitä tuli syksyn kakkonen, lanttien kakkonen viestiä, mutta tämä on aina mulle puhunut kans erityisesti. Just sitä tässä, säkin sanoi tuossa vihkosessa, sitä priorisointia. Sitä, että sä pystyt antamaan enemmän, katsotaan haamupakasta. Antamaan enemmän, kun sä vähän karsit sieltä niitä asioita tai velvollisuuksia tai tehtäviä, mitä ei ole pakko tehdä. Delegoi. Opettele delegoimaan kotona sekä työpaikalla. Äläkä kerää siihen koriin tarpeettomasti asioita. Ja myös se, että se millä sä ajat sun ajan ja energian, se mikä on sun ajan ja energian arvosta, se tulee kukoistamaan. Syyskuun loppu 2023. Mitä viestejä mun örvelöille? Hän on lanttien lähetti. Mä en katso käänteisiä tästä pakasta. Sanoinko se jo? Maagikko. Miekkojen nelonen.
Ja miekkojen ritari. Yes. Eli uutta. Tai nyt saattaa olla joillekin ihan tosissaan jotain, mitä liittyy työhön, talouteen, työrintamalla jotain uusia muutoksia, uusia mahdollisuuksia, ehkä uusia ovia lähtee avautumaan, mitä tulee uraan tai työhön, uusia kouluttautumismahdollisuuksia, uusia työpaikkoja ylipäätään. Riippumatta siitä, oliko tämä nyt työ tai mihin tämä liittyy, niin lähetit tuo aina uutta. Me ollaan aina oppilaita lähettien kengissä. Eli se meinaa potentiaalia, erityisesti Lanttien maan lähetti puhuu suuresta potentiaalista, mikä voi kasvattaa juuret tosi syvälle, jos me hoidetaan sitä kunnolla, tätä tilaisuutta tai tarjousta, mitä tämä meille edustaa. Ja sitten se pystyy kasvamaan isosti ja vankaksi, mikä kantaa kauas tulevaisuuteen. Tämä voi olla tarjous, se voi liittyä myös kotiin, niin kuin sanottu, työhön, ehkä ihmissuhteeseen, ehkä johonkin, mitä sä haluat lähteä itse oppimaan, opiskelemaan, jotain uutta, mitä tahansa. Se voi olla myös ihminen, voi olla maa-elementtiä, härkää, kaurista, neitsyttä. Ja sulla on kaikki ympäristössä nyt valmiina, maagikko. Sä oot valmiina lähtemään luomaan. Tää tämmönen luomisen fiilis, vaikka onkin nyt syksy ulkopuolella maailmassa, puut tiputtaa lehtensä ja valmistautuu levolle, mutta mä oon jotenkin hirveästi aistunut ainakin itsessäni ja ympärillä tätä tämmöistä uuden uutukaista luomista. Ja se on kaikki nyt valmiina sussa ja sun ympäristössä olemassa, tää tämmönen luojan ja luojattaren fiilis. Tää meinaa sitä, että manipuloidaan positiivisella tavalla itsemme. Se korvien välissä oleva sisältö sen näköiseksi, mitä me halutaan nähdä meidän ulkoisessa maailmassa. Ja laitetaan ne resonoimaan keskenään. Ja sitten se, mitä me koetaan siellä korvien välissä ja totta kai tuossa sydämessä kanssa, niin se tulee vastaamaan se ulkoinen maailma niitä kuvajaisia siellä sisäpuolella. Niin sisällä puolella kuin ulkopuolella, niin ylhäällä kuin alhaalla. Tähän puhuu kanssa siitä vetovoimanlaista. Keskiössä on kuitenkin miekkojen nelonen ja se puhuu tarpeesta levätä. Edelleen Lanttien kakkonen. Tämä saattaa puhua just tämmöisestä multitaskaamisesta, kiireestä, voi olla hektisyyttä, liikaa töitä, liikaa tekemistä. Vaikka ne olisi mielekkäitäkin hommia, niin silti me tarvitaan sitä lepoa. Eli kiinnitä huomiota, miten sä nukut, miten sä lepäät. Muista ottaa aikaa meditoida. Mä sanon tätä aina, mutta se on tärkeää. Ja tämä voi olla myös tarvetta vetäytyä, ehkä pohdiskella tai mietiskellä jotain. Ehkä sulla on liittyen tähän luomiseen, ehkä sulla on jotain mielessä, ehkä sun tarvitsee pohtia asioita, mietiskellä ja tunnustella ja maistella niitä. Ehkä se on joku tämä tarjous, mihin tämä liittyy, ennen kuin sä oot valmis tavallaan sitten puskemaan sen niin kuin ulospäin. Miekkojen ritari, 12 vaaka vesimies. Tämä nyt sitten meinaa sitä liikettä ja nopeutta, mutta se puhuu myös ajatuksesta ja sitä mielestä, mielen selkeydestä ja kirkkaudesta, kun se ajatus ja se fokus on selvillä, se intentio siellä korvien välissä, niin sitten me voidaan lähteä liikkeelle ja se liike voi tapahtua aika nopeastikin. Miekkojen ritari liikkuu kaikkein nopeiten. Täällä on mukava, kun täällä on tasapainottamassa tämä Lanttien lähetti. Tätä vilkasta, nopeata miekkojen ritaria. Tämä puhuu siitä fiksuudesta, oppimisesta ja opiskelusta. Ja täällä on tämä miekkojen nelonenkin. Eli täällä ei lähdetä kuitenkaan harkitsemattomana liikkeelle. Tai voi puhua jostain uuden uutukaisesta ideasta, jostain tilaisuudesta tai tarjouksesta. Mikä on hyvä homma? Mikä vaikuttaa hyvältä hommalta, mitä kuulostaa hyvältä hommalta. Ja kun siihen vielä nimenomaan liitetään tämä kristallin kirkas intentio sekä tämä harkinta, niin sitten mikä täällä voi mennä pieleen? No, otetaan selvää siitä. Tarkennellaan maagikko, miksi olet täällä. All right. Mikko on nelainen, miksi olet täällä. Miekkojen ritari, miksi olet täällä?
tää nyt, tässä on tosi tämmöistä työpainotteista. Mä näen nytten. Mutta ei välttämättä, senkin mä näen nytten. Mutta joillekuille on. Ota taas tämä, miten tämä resonoi siihen sun tilanteeseen. Mä tiedän, että tämä heijastaa vähän ihkeästi nyt tuolta ikkunasta. Antaa se heijastaa. Maagikon tarkentaa miekkojen kakkonen. Ja tässä on nytten tätä empimistä. Kun ei nähdä. Mä en tiedä, näettekö te tätä korttia, mutta side silmillä. Miekkojen kakkosessa hänen silmänsä on peitetty. Onko hän peittänyt ne itse vai edustaako se sitä, että hän on kahden vaihtoehdon välillä jonkinlaisen valinnan edessä, minkä hän tietää täytyy tehdä, mutta hän ei halua sitä nähdä. Tai sitten hän ei vaan näe. Ja sen takia on tämä tämmöinen vähän stalemate-tila, eli että no kuinka sitten edetään. Siellä voi olla idea, siellä voi olla palo, siellä voi olla tämä tämmöinen vimma ja tarve lähteä luomaan. Ehkä siellä on olemassa jo se visio, että miltä se oman elämän kuuluisi näyttää ja miltä sen halutaan näyttävän. Mutta sitten siellä kuitenkin saattaa olla vielä jotain varovaisuutta, ehkä käytännön asioiden järjestelyä. Ehkä siellä saattaa olla se oman korvien välinen kuuluisa vihollinen kuiskailemassa ja juttelemassa, että no entäs jos se kusee ja entäs jos tämä menee pieleen ja entäs jos tämä ei menekään näin tai näin. Ja sen takia sitten tätä actionia ollaan ehkä yritetty viivyttää. Se ei aina ole huono asia. Miekkojen nelonen se on tässä ja se tarkoittaa siis tämä on niin kuin tarpeellista vetäytymistä, hiljaisuutta, että saadaan ne omat ajatukset selkeiksi ja kuuluviin. Miekkojen nelosen tarkentaa lanttien kasi ja miekkojen kuningas. Eli tämä voi liittyä nyt tosi isosti uraan, työhön, työpaikkaan, ehkä omaan yrityksen. Joku saattaa miettiä kovasti oman yrityksen tai jonkinlaisen yrittäjyyden pystyyn laittamista. Tämä voi liittyä myös opintoihin, opetteluun, niin kuin sanottu. Tämä voi olla joku kurssi tai jatko-opinto tai ihan vain ensiopinto, whatever. Mutta tämä antaisi sulle hirveästi ohjakseen ja valtaa sun omassa elämässä. Ja meillä kaikilla on oma valta meidän elämässä. Se ei ole kenelläkään muulla kuin meillä itsellämme aina. Mutta joku saattaa odottaa tähän myös jonkinlaista vaan päätöstä jostain. Miekkojen kuningas saattaa edustaa jotain tämmöistä auktoriteettia, jotain viranomaistahoakin tai yleensäkin jotain tämmöisiä, jotka tekee ratkaisuja tai päätöksiä tämmöisissä virallisemmissa asioissa. Joku saattaa odottaa sitä. Tämä voi liittyä myös, tai tämä voi olla myös ehkä joku asiantuntija. Joku, joka antaa viisaita, reiluja, puolueettomia neuvoja liittyen ammattiin, liittyen työhön. Sen ei ole pakko liittyä nyt mihinkään tämmöiseen työhön, vaan mihin tahansa, mitä työstetään. Tämä voi esimerkiksi ihmissuhdetilanteessa, tämä voi olla vaikka joku terapeutti tai auttaja, joka auttaa työstämään ja joka saa pohtimaan ja nimenomaan sitä, että mikä se on se mun rehellinen, vilpitön halu. Täällä opitaan ja opetellaan hirveästi. Lanttien kasi puhuu työstämisestä, työskentelystä, joo. Mutta myös siitä, että työstetään kunnes osataan. Työstetään kunnes ollaan mestareita. Mitä tahansa tämä on, tässä on hirveä tekemisen meininki, just se semmoinen luominen. Ja se on se vimma olemassa ja kaikki sun ympärillä on olemassa tässä jo valmiina. Mutta joo, se mietityttää. Ehkä se mietityttää tässä, jollakin se voi olla se, että mikä se on se suunta. Jollakin se saattaa olla toteutustapa tai sitten jotain muuta, jotain käytännön asioita tai seikkoja ehkä siellä. Miekkojen ritarin tarkentaa sauvojen seiska ja miekkojen kolmonen. Jollakin tämä saattaa liittyä ihmisiin. Täällä saattaa olla kaksi ihmistä, ketkä repii. Toinen voi olla ilmaa, toinen voi olla maata. Täällä on ilma ja ilma. Mutta täällä on myös vastustusta. Mutta mikä vastustaa? Sauvojen seiska meinaa sitä, että
taistellaan todennäköisyyksiä vastaan, koska taistellaan sen puolesta, mikä itse tiedetään oikeaksi. Tämä matka, minkä tämä miekkojen ritari ottaa ja miten hän etenee, se ei tarkoita sitä, että se tulisi olemaan ongelmaton matka tai ongelmaton sujuva eteneminen, mutta se tulee olemaan etenemistä. Kenelläkään ei ole ongelmaton matka tällä planeetalla. Sillä haastaa olosuhteet, sillä haastaa ihmiset, sillä voi haastaa meidän omaa egoa, sillä voi haastaa mitä tahansa, mutta tässäkin ton tulisen kammottavan, pelottavan hurjumuksen eessä, tai silti se on, toissa on tommonen taisteluasento, että se ei peräänny siitä, koska hän tietää, että tosta pitää päästä läpi, tosta polkua pitkin, koska tää on se mun polku, ja nämä haasteet siinä edessä, mikään ei oo, tai mikään ei voi olla niin kamalaa tai pelottavaa, että sä harhauttais mut tästä mun polulta, ja se on tässä. Ja mikä täällä kannetaan mukana? Miekkojen kolmonen. Miekkojen kolmonen voi puhua surusta tai menetyksestä, jotain mikä on repinyt. Ja ne voi olla ekon asioita. Ekon meille puhumia asioita. Ne voi olla muistoja, ne voi olla kokemuksia, mitä on tapahtunut. Mä en osaa puhua enää. Jollakulla tähän saattaa liittyä jonkinlainen valinta, mikä on tehty aikaisemmin, ja se on osoittautunut, tai se osoittautui silloin, että se ei ollut oikea mulle. Mutta se ei ollut mikään virhe, ei se ollut mikään moka, koska sä oot nyt viisaampi, eiks niin? Sä tiedät, mikä ei ole sua varten. Sä tiedät, mitä sä et ainakaan halua. Ja ilman sitä kokemusta, se olisi niin kuin, sä et tietäisi sitä. Eli viisautta. Täällä voi olla oma sydän jopa, mikä saattaa haastaa oman polun kulkemisella. Täällä voi olla joku jollekuille, tää saattaa olla joku ihminen, joka haastaa. Jollain tavalla tässä nyt puhutaan tosi isosti jostain itselle tärkeästä luomisesta, itselle tärkeästä tilaisuudesta. Ja joillekuille, tää ei nyt ole kaikille, mutta joillekuille tää saattaa meinata sitä, että joudutaan valitsemaan itsen tai ehkä toisen ihmisen välillä. Jotkut pääsee kulkemaan yhdessä, jos tämä on totta, totta kai, jos tämä liittyy joillekulla ihmissuhteeseen ja semmoiseen kasvuun, semmoiseen luomiseen. Niin totta kai, mutta mä näen täällä semmoisenkin vaihtoehdon, totta kai teitä on tosi paljon siellä, mä näen aina paljon mahdollisuuksia, mitä tämä voi tarkoittaa eri ihmisille, niin mä näen, että joillekin tämä meinaa tai ehkä vaatii sitä, että sä pystyt luomaan itse oman näköisen elämän ja se vaatii ehkä sitten sitä, että teitten täytyy erota jonkun kanssa, että pääsette tykönänne toteuttamaan sitä oman näköistä elämää. Mutta täällä on rehellisyyttä, täällä on kommunikointia, täällä on lopullinen ratkaisu tai päätös, mitä tehdään. Tämä ei ole mikään hätäpäissään tehty ratkaisu, vaan tätä on pohdittu tai tullaan pohtimaan. Tämä on puntaroitu tarkkaan ja harkitusti ja tämä on reilu päätös. Kaikkia osapuolia kohtaan reilu ratkaisu, oikeudenmukainen. Se saattaa aiheuttaa kipua, joskus se tekee niin, mutta se on oikea. Katsotaan Oracle of Mystical Moments. Pakasta tähän loppuun. Mikä tahansa tämä on, tämä pohja kantava energia, se on tämä potentiaalia. Sitä, että me lähdetään innoissaan ja palavana opettelemaan uutta. Se voi olla, koputinko mä? Se voi olla kirjaimellisesti uuden oppimista opiskelujen tai uran muodossa. Tai sitten se voi olla uuden opettelua omasta itsestä, uutta tapaa elää, toimia. Uudenlaista vaihetta ihmissuhteessa. Mitä vaan. Syyskuun loppuun, mitä viestejä mun ervelöillä. Ja jollekin kerta kaikkien saattaa olla nyt se homma, että se mitä on tehty ei ole tuottanut iloa. Ja niin kuin tämä syksyn
kakkonen, Lanttien kakkonen, täällä puhuu sitä, että tuo se ilo kaikkeen siihen, mitä sä teet. Ja jos sitä ei ole ollut, sitä iloa sinä sun tekemisessä ja olemisessa, niin nyt se täytyy löytyä. No rain today. Ei sadetta tänään. Ei, kun toi on väärä. Mikä? Numero 37. Lohtu. Positiivinen katsanto elämään, energia ja loisto. Tässä kortissa aurinko karkoittaa itkevän pilven. Tänään ei tule vettä. Tänään tulee itse asiassa vettä aivan helvetisti, kun katon ikkunasta ulos, mutta tässä kortissa. Tänään ei sada. Aurinko antaa lämpöä ja lohtua. Hänen säteensä luovat elämää ja voimaa. Ne karkottavat murheen ja menetyksen. Pimeinä päivinä käännä kasvosi, tai synkkinä päivinä käännä kasvosi aurinkoa kohti ja anna varjojen pudota sinun taaksesi. Pujota tanssikengät jalkaan, jos vaikka vain hetkeksi, ja anna energian liikkua sinun kehosi läpi. Ympäröi itsesi positiivisella, onnellisilla ja iloisilla ihmisillä. Luodaksesi ympäristön, missä sinä voit loistaa. Eli tästähän me puhuttiin. Eli ilosta. Että nyt sen sadeen on aika jäädä taakse. Onko sun ympäristö ollut sitä synkkyyttä ja murhetta? Ja ehkä siellä hiffataan, että ei enää tätä. En mä halua surra enää, en mä halua enää, että sataa, vaan se mielikkyyden on nyt löydyttävä ihan jokaisesta päivästä. Eikä myöskään voida odottaa aina vaikka sitten sitä viikonloppua, että saadaan levätä tai saadaan vähän höllätä nutturaa tai uskalletaan vähän hymyillä tai, niin kuin, tai vähän tanssia, niin kuin tämäkin kortti sanoi. Vaan sitä hauskaa pitäisi löytyä ihan joka elämästä, ihan joka hetkestä. Ja tämä nyt meinaa sitä positiivista katsantokantaa siihen omaan elämään ja maailmaan yleensäkin. Joku tekee valinnan, että ei enää sadetta. Ei enää sadetta. Semmoinen viesti syyskuun lopulle. Kertokaa fiilikseen, mitä tämä herätti. Musta on aina ihana lueskella niitä. Ja edelleen siellä yhteisöpuolella, tämä YouTubessa, tämä mun Indigo Ilveksen profiili, siellä on se yhteisövälilehti. Siellä on se yksi postaus, minne sä voit esittää kysymyksiä liittyen muhun, mun työhön tai ihan mihin tahansa, mihin sua kiinnostaa kuunnella multa mitään vastausta, niin me tehdään taas siitä sitten video ehkä nopeammin kuin viimeksi, missä kesti se muutama vuosi. Mutta mua pystyy seuraamaan myös Instagramissa, Facebookissa ja TikTokissa. Laittakaa seurailleen ja me nähdään sitten hetkinen syyspäivän tasauksen. Onko se nyt tasaus vai seisaus? Mulla menee tasauksessa seisaus. Se on tasaus. Tulkinnassa. Se tulee myöhemmin tällä viikolla. Ootte murusia ja pitäkää huolta. Moikka!